mantra, mitä Suomessa hyvin usein toistetaan, on se, että suomalaiset softafirmat on liian pieniä. Se toistuu usein. Kasvufoorumin raportissa todettiin, että yksi keskeisiä alan ongelmia firmat on liian pieniä. Lähes puolet yrityksistä on alle 5 hengen yrityksiä tai liikevaihto pyörii siellä alle 300 000 euron vuosiliikevaihdolla. Pääomasijoittajat ovat kokeneet tämän ongelman. Ja meillä on tavallaan semmoinen yleinen uskomus Suomessa, että kunhan me saataisiin nämä firmat kasvamaan, niin kaikki on katoaisia ja nyt meillä on suuri määrä Nokian kaltaisia menestystarvikkeja. Sitten jos katsotaan näitä, miten näistä pienuudista johtuvia ongelmia tulee esiin, niin siellä on rahoitusta vaikeampi saada. Joillakin segmenteillä asiakkaat ei oikein usko pikkufirmoihin pienen firman on vaikeampi tehdä investointeja, resurssit on pienemmät. Siellä on epäilemättä pienuudesta tulee suuri joukko ongelmiakin vastaan. Viime vuoden kasvufoorumin viimeisessä seminaarissa oli mielenkiintoinen puheenvuoro, oli Pekka Kallasluolta, joka... Yksikkö koko ei ole ratkaiseva, vaan innovaatio on ratkaiseva. Ja itse asiassa tuossa puheessanikin sanoin, että tämä tilanne, jossa näin on, ja jossa vienti hoidetaan sähköisesti, jos sitä on, niin itse asiassa tasapuolistaa varsin voimakkaasti eri kilpailijoiden, eri markkinoilta tulevien kilpailijoiden mahdollisuuksia. Sillä lailla tämä on tavallaan ehkä demokraattisempi toimiala, jossa innovaatio ratkaisee, tuli se sitten mistä tahansa, ja yksikkökoko ei ole ratkaiseva kysymys. Ja näin ollen niin usein pieni ohjelmistoalayritys tai keskisuuri voisi kilpailla tällaisella innovaatiolla paremmin kuin erittäin suuri ohjelmistoalayritys, jossa alkaa olla sitten näitä tehdaspiiriä.